täällä teen? Mietin itsekseni ja hetkeksi istahdan. Miksi edes tulin? Mitä minä luulin löytäväni tullessani? Odota, älä mee, en voi nähdä sun sisälle. Odota, älä mee, kerron jotain sun sydämeen. Sua, juuri sua, rakastetaan. Jumalan työ ristillä kantaa. Miten kukaan voisi? Kuka ymmärtäisi, olen tässä ihan yksin. Kuka minä olen, minne enää menen, kun mut jo löydettiin. Odota, älä mene, ei sun tarvi enää paetaa. Mutta mitä jos se haisee? Mä kuulen, että Tuomas Perki on haisee. Kukkuheita, ei sun semmosia tarvitse uskoa. Äiti sano yksikin hyvä syy, miksi mun pitäis lähteä sinne leirille. No Jorma, kuulta, kun saat sen leivin pappi. Se musiikki on elävä olento. Se on hienoa joka tapauksessa. Kuunteeks sä hieno musiikki? Joo. Odota, älä mee, armoon voi turvata. Puolella sua juuri.